Vipe Aqua muovikaivo on kätevämpi vaihtoehto perinteiselle betonirengaskaivolle. Sen asentaminen on helppoa. Tarvitset vain 15-30 kuutiota seulottua hiekkaa sekä kaivuri. Hiekan raekkoon tulee olla alle 8 milliä. Kaivo on valmistettu tavallisesta elintarvikemuovista. Se on nopea, helppo ja turvallinen asentaa. Kenenkään ei tarvitse mennä kaivantoon, vaan kaikki työvaiheet hoituvat kätevästi maan pinnalta. Muovikaivo painaa vain 300 kiloa ja se voidaan tuoda asennuspaikalle kokonaisena. Kaivoa varten tarvitaan maksimissaan 6 metriä syvä monttu tontin parhaalle kaivopaikalle. Vipen kaivoasiantuntijat määrittävät tarvittaessa paikan puolestasi. Vipe Aqua muovikaivossa on 3 varausta talojohdolle kaivon syvyyden mukaan. Maksimisyvyys on 6 metriä, mutta kaivo voi olla tarvittaessa myös matalampi. Muovikaivoa on helppo lyhentää. Talojohdon varaukseen kiinnitettävällä ohjuriliinalla kaivo käännetään oikeaan asentoon. Talojohdon lähtö taloa kohden. Kaivontoa täytetään seulotulla hiekalla, kunnes 1/3 kaivosta on peitossa. Näin syntyvä vesipesä suodattaa ja säilöö kaivon veden. 1 kuutio hiekkaa varastoi jopa 200 litraa vettä. Loput kuopasta voidaan täyttää kaivuumailla. Mukana tuleva pakkassuojamatto asennetaan maanpinnan tasoon putken ympärille. Vipe Aquaan on olemassa erilaisia kansivaihtoehtoja ja kaivoon voi asentaa myös käsipumppuja. Kunnollinen pintavesisuojaus on hyvän kaivon tärkeimpiä edellytyksiä. Kaivon yläpää muotoillaan tiiviillä maalla pintavesiä poispäin johtavaksi. Mukana toimitettava suoritushiekka ja kalkkikivirouhe laitetaan pohjalle. Lopuksi imupää tai pumppu lasketaan siivillä putken sisään ja kaivo on valmis käytettäväksi. Vipe Aqua muovikaivo. www.kaivo.fi